koska mä saisin olla huoletta maailman isoin eläin. Siitä, että mä selviäisin lukion kunnon läpi ja että mä pääsisin lennonjohtajaksi. Kotona. Tai sitten sellainen, että mulla olisi oma asunto Lontoossa. Toi on hassu kysymys. Missä mä haluaisin olla 10 vuoden päästä? S. Koska se kuulostaa kivalta. Mulla on suht iso, aika mukava sellainen suloinen perhe. Lyhyet vanhemmat, 4 pikkusisarusta, 2 poikaa, 2 tyttöä ja molemmilla vanhemmilla on tyttöystävät. En. Näihin kysymyksiin ei vastata. Olen lyhyt. En tiedä. En tiennyt, että mulla on ylitsevuotavaa söpöyttä, joten en tiedä vastausta. Olen. Mä googletin tän ja mä tein testin ja ekan 3 kysymyksen aikaan mä täysin, että mä oon empaattinen. Olen hyvin empaattinen. Ennen kirjoituksia joo. No mä sanon vaan, että suklaa, päärynäveneet ja sit salmiakki. En sanois, et oisin. Pienen, mutta sitä ei lasketa. Syöminen vai nukkuminen? Nukkuminen, koska nukkuessa voi syödä. Syödessä ei voi nukkua. Oranssi! Tai sit taivaan sininen, mistä kukaan ei erottais mua, kun mä lentelisin siellä ympäriinsä. Kiitti infosta. Säästäisin suurimman osan. En ostais koko rahalla karkkia. Ehkä pienen olisi voinut tehdä sille. Järjestäisin sellaisen illan jonnekin tyyliin ravintolaa. Sellainen, että mä kutsun kaikki mun kaverit sinne ja sit me syödään hyvää ruokaa ja jutellaan ja näin. Mut säästäisin suurimman osan. Tai sit ostaisin asunnon jostain Lontoosta tai jostain tällaisesta. 97 on ehkä nuorin, kenen kanssa mä voin tällä hetkellä seurustella, koska mun mielestä olisi se weird seurustella 98 kanssa. Ne on 13. Tai siis täyttää 14. No molempien kanssa. I don't care. Molempien kanssa yhtä aikaa. Ei yhtä aikaa. That would be mean. En. Haluaisin mennä vaihto-oppilaaksi. Ja jonnekin Kanadaan sinne Torontoon tai sitten Iso-Britanniaan. Tai Australiakin olisi ihan kiva. Mun lempikirja on... Ei mulla oo lempikirjaa. Mä luen niin paljon... Supernaivi. Tän hetken lempikirja on se ehdottomasti. Woohoo! Eikö siis, heippa.